tulee tämmönen satumaama. Tämmönen TV-ohjelma. Let's go! Ekkaa kertaa Arpili uitumassa. Ha! Ha ha ha! Meri! Papa käske! Tässä on viimeinen hyppy Brillanin ja Merin taipaleella nyt vähän aikaan. Ja siinä mennään. Ongelmia vai ongelmia? Mietin vahingossa löisi naavaa ihan täysiä. Saara! Seuraavana ratsastaa Mapperaa. Ratsillaan koira. Rahikkalan Meri menee apinallaan Aprilli. Laukka on lujaa. Laatu on kehuttavaa, mutta laadusta 10+. Siinä oli housien päälle. Mikä? Kata! Älä, käät ylös! Käät ylös, älä tipu, ei! Ei näin. Juoksee. Tarkenna ääliä. Ei vittu, ei tarkenna. Ei! Auta takaa! Oi, mä otan videolle. Mä en saanut kataa sitä videolle. Mun olisi pitänyt sanoa, että tippuisitpä sä, koska nyt sulle tuli kiro.